lapset. Laitas meidän kristallipallo päälle. Omien sanojensa mukaan hänen isosetänsä oli Neuvostoliiton presidentti Jakov Sverdlov. Hän väittää, että CIA kidnappasi hänet 50-luvulla ja että hänellä on vakoja koulutus, jota hän on hyödyntänyt sekä CIA:ssa että KGB:ssä. PS tapasi tämän Suomessa vierailleen maailmankuulun amerikkalaisen selvänäkijän. Kaikkihan meitä aivopestää, vai kuinka moni uskoo oikeasti, että Pepsi on esimerkiksi parempaa kuin vaikka pirkkakola? Vieressäni kulkee mies, joka kertoo olen se CNN-projektissa mukana, jossa tutkittiin mielenhallintaa. Hän on myös maailman kuullut selvin näkijä Stuart Sverdlov. How are these two things connected, the CIA project and being a clairvoyant? Well, unbeknownst to many people, the United States government, as well as many other governments in the world, have had many experiments with psychic abilities. They wanted to expand the ability of the mind to see into other realities so that they could actually spy on other countries without the use of sending people to those locations. But did you acquire this skill while you were with them, or? I was born with some abilities, and that's a very long story. However, I was enhanced during a Montauk project from 1970 to 1983. And during that time, they created a person, myself, who could see into other realities without the use of a device. Mikä ero on selvinnäkijällä ja psykologilla? Hyvä kysymys. Psykologi yrittää kuitenkin tehdä niin sanottuja tieteellisiä testejä, ja niistä tietysti voidaan käydä paljon keskustelua, mutta selvinnäkijä on se, joka hahmottaa ihmisen auraa, käyttää omaa sensitiivisyyttä. Mä muistan yhden semmoisen hyvin hauskan kokeen siinä vaiheessa, kun mä olin yliopisto-opettaja. Mä panin psykologian opiskelijoita ja silloin oli raitiovaunurahastajia Helsingissä. Mä panin ne niin kuin tekemään huomioita ihmisistä. Ne raitiovaunurahastajat oli paljon parempi kuin ihan tuolle psykologian opiskelijoille. Eli suuri elämän kokemus, ihmisten näkeminen, huomioiden tekeminen kuuluu asiakastyössä olevien ihmisten toimintaa. Me tarvitaan raitiovaunun rahastajat takaisin. Tämän me opimme juuri. Well, let's talk about mind control a little bit. Does that exist? Yes, it does. Or across the entire planet. Is it bad? Of course. There's no control of the mind that's good except your own for yourself. Is advertising mind control? Yes, and they are ingenious in the use of using what we call hyperspace symbols and colors. So when you see the symbol, instantly the subconscious mind is affected. But mind control in a larger sense, aren't we doing it right here as well? I mean, I'm trying to influence you to get certain answers from you. You're just simply questioning and I'm responding. Mind control would be that I would be triggered into a specific function or response without alteration. How do you do it? How can you tell about a person specific things? But you actually only need the name and the date of birth. Yes, because you're born, your name is not an accident, your date of birth is not an accident, you fit into a specific slot when you enter into physical reality. And that has a frequency, an energy, which is unique only to you. So it's like tuning into a radio station. But I don't see how is that not a, I mean, it's the parents give you the name. Ah, but that's just it. You really name yourself when you enter into your birth, and it's transmitted to whoever's going to name you. Let's see how this works. Here is her name. Okay, hello. Hello. This is a very interesting lady because the energy of her birth time of the year, there's a tendency for such people to be very psychic, very interdimensional, able to get information from other sources other than physical. For the body, there are some issues with hormonal levels. Good, but thank you for these comments. Thank you very much. Tiedetoimittajan on ihan pakko kysyä näistä Stewardin asioista. Sä oot vähän myös netissä hänen tutustunut. Onko hänen toiminnallaan tieteellistä pohjaa? Hänellä on paljonkin tieteellistä pohjaa, koska hän on hyvä havainnoitsija. Ja havainnoilla me tehdään aika paljon huomioita ihmisistä. Ja jos katsoo mun ikävuotta esimerkiksi, niin voi aika paljon tehdä johtopäätöksiä, mitä ton ikäisen ihmisen suurin piirtein voi kuulua. Toinen asia, mistä Stuart puhuu, on aivokontrolli, aivopeseminen. Miten mahdollista ja miten tavallista se on sitten? No aivosektori tapahtuu tavattoman paljon tällä hetkellä. Tällä mielenhallinnan puolella tehdään myöskin uusia oivalluksia, eli miten ihminen ikään kuin suggestion tai oman hallinnan kautta saa tiettyjä asioita hallintaansa. Eli toisessa sä löysit siitä sillä lailla hyvää. Stuart oli sitä mieltä, että se on oikeastaan, hän taisi sanoa, että se on aina huonoa, että sitä ei saisi tapahtua. Oletko itse käyttänyt koskaan selvinnäkijää? Olen.
Mä oon katsonut, että psykologin täytyy osata erilaisia asioita. Mä oon käynyt testikierroksia. Hei, nyt yksi tärkeä asia. Unohtu, Pirkko. Kiitos kovasti. Okei, kiitos. George, how about me? Will that be a millionaire? How am I hell? Will I be a successful?